Ja sitten valmiudessa, ramppi valmiina, tarkka keskittyminen ja traktorin kahdelle pyörälle. Johnny varmastikin tekee pari tuollaista testiottoa tässä aluksi ja sitten sitä mennään. Ja tullaan viimeisen kallistuu. Ja tämä on tämmöinen testiotto, mitä mä sanoin. Tuon rampin täytyy olla erittäin tarkasti oikealla korkeudella. Ja tämän jälkeen uusi otto. Johnny testaa tuon oikean balanssipisteen ja sitten kahden pyörän. Siitä lähdetään ja hienosti tullaan. Katsotaan tätä, annetaan tähän uploadeja. Täällä olisi näin nimittäin kovin usein näin. Ei todellakaan. Ja aivan vähän saakka. Hienosti. Upea suoritus. Arvoisa yleisö, Johnny ja Maura, ja hän haluaa meille sen kerran vielä. Haluaako yleisö kerran vielä? Annetaan uploadeja, joko? Kannustetaan vähän Johnya. Siis kerran vielä, one more time. Toivotaan yhdessä kaikki menee hyvin ja Johnny pysyy pystyssä tuon Mautransa kanssa. Sieltä tullaan jälleen kahdelle pyörälle. Balanssipiste löytyy. Siitä tyylikkäästi taikuroiden suomalaisella traktorilla ainoana Euroopassa Johnny ja näin siis Maura. Ja vielä nopeat tarkoitukset, että ei mennä tuonne autoja päin. Nyt se on tämä homma sitten nähty. Hyvä yleisö, hyvät naiset ja herrat.